Presidentin tärkeimmät tehtävät ovat Suomen ulko- ja turvallisuuspolitiikan johtaminen, puolustusvoiman ylipäällikön tehtävä ja arvojohtaja meille kaikille suomalaisille. Kun katsotaan vähän meidän oman alueemme historiaa, niin tarpeeksi kauas kun mennään taaksepäin, niin nähdään, että joka ikinen kerta kun vihollinen on ylittänyt Kymijoen, niin koko maa on vallattu. Kun mietitään meidän historiaa, meidän itsenäisen Suomen sotia, niin me tiedetään, että Pohjois-Kymenlaakson rautatielogistiikan yhteyksien vuoksi oli erittäin pommitettu alue, samoin Etelä-Kymenlaakso satamayhteyksien takia. Ja ymmärtäkäämme tästä, että näin on tilanne edelleen. Ja tämän lisäksi meillä on kaksi puolustusvoimien paikkaa sekä reserviupseerikoulu Haminassa, niin me olemme aivan keskiössä, kun puhutaan strategisesta merkityksestä Suomelle ja tulevan presidentin tehtäväkuviin verrattuna. Eli näillä sanoilla oikeastaan nyt haluan pyytää suuret aplodit meidän presidenttiehdokas numero 8, Alexander Stubb. Tervetuloa tulla. No niin, ja aloitetaan yksinkertaisella kysymyksellä. Millä fiiliksellä kohti sunnuntaita? Miten jaksat? Kiitos. Ensinnäkin kiitos kaikille, että olette tulleet tänään paikalle. Ja ihan hyvillä fiiliksillä. Et onhan tämä ollut tietysti aika pitkä matka, että just tuossa laskeskeltiin, että 170 päivää, eli pikkasen vajaa 6 kuukautta. Ja meillä on ollut 145 paikkakuntaa. Yli 700 tilaisuutta, yli 200 haastatteluja. Eilen oli viimeinen ja 56. tentti. Aika hyvin mieli kyllä täytyy myöntää, että meni eilen illalla nukkumaan. Ja totta kai ollut vähän lyhyt yö, mutta nyt jaksetaan vetää nämä kaksi viimeistä päivää. Kampanja on ollut hirveän hieno. Mä luulen, että me voidaan kaikki suomalaiset olla ylpeitä siitä, miten kunnioittavasti ehdokkaat on toisiaan kohdellut tämän matkan varrella, että tämä on tällaisen suomalaisen demokratian voitto. Kyllä, ja tosissaan kouvolalaisina halutaan kiittää siitä, että eilen mainitsit kansallisessa mediassa, että olet tulossa Kouvolaan tänään. Se on aina positiivinen mainos, mitä me arvostetaan. Ja tosissaan tervetuloa Suomen varuskunta pääkaupunkiin. Tämä on erittäin arvostettu asia, että olet ottanut ajan ja tullut tänne meille kylään. Pakko kysyä tähän alkuun, tämä on hankalampi kysymys, mutta olet nostanut paljon esiin julkisuudessa koko Suomen asuttamisen tärkeyttä, itäisen ja kaakkoisen Suomen elinvoiman tärkeyttä, niin se on varmasti sellainen asia, joka meillä on täällä kaikilla sydämellä, niin mitä ajatuksia siihen liittyy? Joo, kiitos. Ensin mun täytyy myöntää, että joka kerta kun mä kuulen sanan Vekarajärvi tai Kouvola, niin tulee heti mieleen itse asiassa poikani, joka on nyt suorittanut varusmiespalvelustaan ja hänen aika monet niin sanotusti metsäyöt on vietetty näillä seuduilla. Ja sitten on aika paljon kavereiden lapsia, jotka tuossa Utissa on Karjalan prikaatissa. Paljon puhutaan koko Suomen asuttamisesta. Mun mielestä tänä päivänä se on aika yksinkertaista ja selkeää, että koko Suomen asuttaminen tarkoittaa erityisesti sitä, että me pidetään meidän turvallisuudesta huolta. Eli meillä on kaikilla velvollisuus siihen, että Suomi pysyy laajalla mittakaavalla asuttuna. Ja tietysti silloin puhutaan Kaakosta, Itä-Suomesta, Pohjois-Suomesta, niin kaikki tämä laskeutuu. Ja tietysti kun me Karjalan prikaattia, varuskuntakaupunkia, Kouvolaa katsotaan, niin yksi keskeisimmistä mun mielestä Suomen turvallisuuspisteistä. Ja siinä mielessä niin näen niin, että tämä turvallisuuspoliittinen tilanne, vaikka Venäjän raja nyt on kiinni ja tulee hyvin todennäköisesti olemaan kauankin, ja kaikki kauppayhteydet Venäjään tulee olemaan katki, niin tämä antaa myös huikeat mahdollisuudet mun mielestä Itä-Suomelle ja Kaakkoon, koska tänne joudutaan nyt panostamaan entistä enemmän infrastruktuuria, tieverkkoja, rautatieverkkoja, dataverkkoja. Mahdollisuudet on loputtomat, että nyt ei kannata tehdä mitään muuta kuin ottaa tällainen KK-asenne ja antaa palaa.
aina jotenkin lämmittää sydäntä, kun on ymmärrys siitä meidän tilanteesta ja meidän haasteista. Se... Näin sanoo koripalloilija, joka ei jääkiekosta ymmärrä mitään. Ihan ok. Meidän ei ehkä kannata lähteä tälle tielle. Ollaan nyt samassa joukkueessa tällä kertaa. Mutta mainitsit Venäjän ja sen, että varmasti on pitkä tie edessä, mutta vaan voisin kuvitella, että meillä täällä niin kuin rajamaakunnissa on kiinnostus. Mikä se analyysi on, millä tavalla Venäjän kanssa joskus päästään yhteistyöhön? Onko se niin kuin edes aiheellista miettiä? Pitkässä juoksussa ilman muuta. Mehän ollaan hyvinkin realistinen kansa ja ymmärretään, että maailmanpolitiikan saranakohdissa me tehdään aina ne oikeat päätökset, mutta ehkä meidän lähtökohta just nyt pitää olla se ymmärrys siitä, että näköpiirissä olevassa tulevaisuudessa niin Euroopassa on uusi rauta esirippu. Sen toisella puolella on Venäjä ja Valko-Venäjä ja toisella puolella noin 40-45 eurooppalaista maata. Ja Venäjä tulee olemaan eristettynä ja sanktioituna erityisesti lännen suunnasta tästä aika pitkällekin eteenpäin. Mutta jossain vaiheessa olen varma siitä, että Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan loppuu, jossain vaiheessa syntyy tulitauko, jossain vaiheessa alkavat rauhanneuvottelut, jossain vaiheessa syntyy rauhansopimus ja jossain vaiheessa me joudumme uudestaan rakentamaan Euroopan turvallisuutta. Oikeastaan vähän samantyyppisessä hengessä, kun tehtiin Etyissä Helsingissä 1975. Se edellyttää meiltä tiettyä valppautta, mutta tällä hetkellä pidetään mielessä se, että Venäjä ymmärtää vaan voimaa ja sen takia ne kolme turvallisuuslukkoa, jotka meillä on, niin pitää meidät turvassa. Eli meidän uskottava puolustusosana liittokuntaa, meidän NATO- ja EU-jäsenyydet ja sitten meidän puolustuskumppanuussopimus Yhdysvaltojen kanssa. Mutta toivotaan tietysti parasta tässäkin vaikeassa tilanteessa ja mä myös haluan korostaa sitä, että nyt tällä hetkellähän meidän retoriikka on hirveän sotaisaa. Ja se johtuu tästä turvallisuuspoliittisesta tilanteesta, mutta tasavallan presidentin päätehtävä on rauhan ylläpitäminen sekä Suomessa että rauhanvälittäjänä maailmassa. Ja se pitää kirkkaana mielessä, että joskus se rauha vaatii myös kovaa retoriikkaa ja kovaa toimintaa ja sitä me ollaan viimeisen 2 vuoden aikana nähty. Mä oon äärettömän ylpeä meistä kaikista suomalaisista, että kun me nähtiin mitä Venäjä Ukrainalla teki, niin jokaisella laukesi aivoissa ajatus menneisyydestä ja siitä, mitä pahan paikan tuulle pitää tehdä. Ja nyt me ei enää koskaan olla yksin. Se on hieno asia. No nyt kun ei ole enää koskaan yksin, niin puhutaan vähän Natosta. Ja olet nostanut voimakkaasti esiin Nato-Suomea ja Nato-presidenttiä tässä uuden ajan kynnyksellä, niin mitä haluat tällä kuvailla ja minkä näköistä roolia Suomelle haluat rakentaa? Joo, vähän siis ajatuksena on se, että muistetaan, kun meistä tuli EU-jäseniä, mehän puhuttiin paljon EU-Suomesta. Ja sitten jossain vaiheessa se ikään kuin hälvenee, koska kaikki ymmärtää, että Suomi oli ottanut sen puolikkaan pitkän askeleen kohti länttä. Nyt me ollaan otettu se varsinainen askel länteen liittymällä NATOon ja sen takia tässä turvallisuuspoliittisessa tilanteessa kannattaa korostaa sitä, että me olemme NATO-Suomi ja seuraava presidentti on NATO-presidentti. Mutta jossain vaiheessa sekin retoriikka muuttuu sitten vähän erilaiseksi. Millainen NATO-jäsen? Minun mielestä meidän pitää olla NATOn ytimessä ihan samalla tavalla kuin olemme olleet EU:n ytimessä. Eli kun me olemme maantieteellisessä marginaalissa, niin kannattaa olla siellä institutionaalisessa keskiössä. Sehän on mielenkiintoista muuten havaita, että me ollaan itäisin Pohjoismaa, mutta kaikista eniten läntisiin instituutioihin integroituneet. Me olemme ainoa Pohjoismaa, joka on EU-täysjäsen ja yhteisvaluutta eurossa mukana. Ja sen lisäksi meillä on NATO-jäsenyys, jossa ei ole minkäännäköisiä rajoitteita. NATO odottaa meiltä paljon, koska olemme juuri tuplanneet NATOn Venäjän rajan. Meidän pitää olla luottopakki, meidän pitää tuottaa turvallisuutta, ei kuluttaa sitä. Ja oikeastaan meistä tuli Naton jäsen, jos nyt saa käyttää sitä vanhaa sanontaa kreivin aikaan, siinäkin mielessä, että nyt Naton huippukokouksessa heinäkuussa ensi kesänä niin päätetään voimavaroista, Naton järjestelyistä, organisaatiosta, puolustuksesta, käytännössä työnjaosta.
Ja meille tulee aivan varmasti aika paljonkin vastuuta, vaikka olemme tällainen vähän uudempi NATO-maa. Varmaan meitä täällä Kymenlaaksossa kiinnostaa aihe liittyen siihen, miten turvallisuus on kaupankäynti ja kaupankäynti on turvallisuutta. Ja meillä on ehkä Kouvolassa hieman haastavaa historiaa Kiinan kanssa tehdystä yhteistyöstä. Meillä on tällä hetkellä Etelä-Kymenlaaksossa Kiina nousemassa merkittäväksi yhteistyökumppaniksi akkutehtaiden kautta, niin olet nostanut paljon analyysiä Kiinasta esiin julkisuudessa. Ehkä tähän haluaisin vähän kuulla, ja varmasti yleisö täällä haluaisi kuulla, miten näet tämän yhteistyön hyvin haastavassa maailmanajassa muodostuvan? Joo, mähän uskon vahvasti arvopohjaiseen realismiin, eli yhtäältä pidetään kiinni meidän arvoista, mutta realismi on sitä, että jos me halutaan ratkaista maailman suuria globaaleja ongelmia, ilmastonmuutosta, pandemioita, taloutta, väestörakenteita, niin pitää myös tehdä yhteistyötä sellaisten maiden kanssa, joiden kanssa emme arvoja jaa. Ja Kiinastahan ei ole tulossa ihan lähiaikoina liberaalia demokratiaa, eli heidän tulokulmansa maailmaan ja yhteiskuntaan on aika erilainen. Olen puhunut jo monta vuotta siitä, että Kiinan suhteen niin ei pidä katkaista suhteita, mutta pitää vähentää riskiä, pitää olla valppaana. Joka tarkoittaa sitä, että kun akkutehtaita perustetaan, niin silloin katsotaan todella tarkkaan, mikä on se omistusrakenne, mitkä ovat ne kytkökset ja niin edespäin. Et nyt me eletään sellaisessa maailmassa, joka on vähän erilainen kuin se kylmän sodan loppu, jossa uskottiin vahvasti markkinoihin ja haluttiin valtio pois. Nyt meillä on enemmän valtiokapitalismia ja se tuo sitten mukanaan tiettyjä haasteita, mutta meidän ei pidä mennä protektionismin tielle, mutta meidän pitää olla valppaana kaiken sen toiminnan kanssa, joka tehdään sellaisten maiden kanssa, jotka eivät meidän kanssa arvoja jaa. Kyllä. Niin kuin joka kerta se perusteltu analyysi, mikä sinulta löytyy, niin se vahvistaa sitä omaa ajattelua. Mielestäni se on aivan ratkaisevaa, kun puhutaan arvojohtajastakin Suomelle. Ehkä tähän loppuun ajattelin, että olisi tärkeintä, että saadaan se hetki, jossa ihmiset pääsevät tapaamaan sinua ja ottamaan valokuvat, niin jätetään siihen hyvin aikaa. Mutta kun nostit esiin KK ja lähdit niin kuin tähän haastamaan juontajaa, joka on tietty aina aika riskipeliä, niin Nyt tulee kolmonen sukkana, mä tiedän sen. Se on totta. Ei, ajattelin, että millä tavalla arvojohtajana näet liikunnan merkityksen ja niin kuin sen ajatuksen, että me pysyttäisiin terveenä kansakuntana tulevaisuudessa? Joo, mä oon aina uskonut aika vahvasti mielen ja kehon yhteyteen. Mä luulen, että me ollaan aika samoilla linjoilla tässä myös samalla, niin myönnän, että me olemme molemmat vähän vanhenemaan päin, että ehkä sellainen liikunta, mitä ollaan joskus nuorempana tehty, niin ei välttämättä kannata. Kyllä mä uskon esimerkin voimaan, eli mä en koskaan usko siihen, että voit ikään kuin käskyttämällä tai toista tuomitsemalla saada ihmisen liikkeelle. Jokainen liikkuu ihan omien mieltymystensä mukaan ja löytää sen oikean tavan liikkua. Itse olen huomannut, että tunti liikuntaa antaa aina 2 tuntia lisää energiaa päivään ja ehkä tämä on hyvä esimerkki siitä, että tällä viikolla niin maanantai, tiistai, keskiviikko ja torstai onnistuin tässä, mutta tänään ei kyllä tule yhtään liikuntaa. Se on ihan varma, että aion ottaa mahdollisimman monta päikkäriä tuossa auton takapenkillä. Eli liikkukaa ihan oman mielen mukaan ja kyllähän tällaiset kauniit suomalaiset talviset pakkaspäivät niin on erinomainen hetki lähteä vaikkapa 1,5 tunnin kävelyllä. Näillä sanoilla annetaan valtavat aplodit Alexander Stubb. Kiitos vielä kaikille, että tulitte paikalle. Että nämä kampanjan loppuvaiheet on aina aika jänniä paikkoja tiimille ja sitten itse ehdokkaalle. Ja se, että teitä on täällä muutama sata paikalla, niin merkitsee paljon. Olisihan se ollut aika mälsää olla tässä vaan Villen kanssa. Kiitos kun tulitte. Hienoa, kiitoksia. Mukavaa, että ehdokas pääsee kuittailemaan vielä juontajalle loppuun saakka. Nyt aloitetaan jono siis tähän reunaan. Aleksanteri tulee tähän eteen ja kehykset tulee ja kamerat valmiiksi ja pistetään kuvausrulla pyörimään ja vauhdikkaasti eteenpäin. Ja hyvää päivänjatkoa kaikille. Kiitoksia paljon, että olitte täällä.